Hyvää päivää Indres TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Juha Kinnusen kanssa Fortumin uudesta strategiasta. Yhtiöhän piti viime viikolla pääomamarkkinapäivä, jossa julkistettiin ensimmäistä kertaa Fortumin ja Uniperin yhteinen strategia. Niin Juha, tätä viime viikkoa ja Fortumin pääomamarkkinapäivä oli odotettu. Mikä tässä strategiassa nyt on sitten muuttunut siihen edeltävään nähden? No, omalla tavallaan semmoisia ihan niin kuin dramaattisia muutoksia siinä ei ole. Eli voisi sanoa, että se on evoluutio eikä revoluutio. Täytyy huomioida, että Uniperillä on vähemmistöomistaja. Siinä pitää vähän herkästi kuunnella niin kuin henkilöstöä yleensäkin siinä, että miten niitä suurempia muutoksia tehdään. Ja ehkä semmoinen, mitä oltiin odotettu paljon, niin oli Venäjän liiketoiminnat ja niiden sitominen näihin niin kuin aggressiivisiin päästövähennystavoitteisiin. Ja sitä ei tullut, niin loppujen lopuksi mikä niin kuin oli semmoiset selvät muutokset, no tietenkin se, että nyt on yhteiset tavoitteet sekä niiden päästöjen osalta että sitten taloudellisesti. Sitten Consumer Solutions liiketoiminta meni strategiseen tarkasteluun, eli no, sanotaan, ei koskaan pitäisi sanoa suoraan myyntiin, mutta kyllä se aika todennäköistä on ja meidän mielestä se on kuitenkin mielenkiintoinen ja hyvä asset, joka siitä on helposti irrotettavissa. Ja sitten niin kyllähän tietenkin Uniperin mukana oli tiedossa, että kaasu on se, mikä tulee olemaan se suuri, tai on siellä se suuri liiketoiminta ja omalla tavallaan Fortumille uusi. Ja sitten tietenkin vety on se pitkän aikavälin ajatus siellä. Eli nämä oli suunnilleen odotettuja nämä linjaukset. Ja siis energiatuotantomuotojen ajatellen, että totta kai ytimessä on edelleen vesivoima, kriittistä on myös ydinvoima, mutta nyt siinä on sitten se kolmas tukijalka selkeästi se maakaasu ja sitten sen päälle puhdas kaasu ja mahdollisesti se vety tulevaisuudessa. Tässä on monta liikkuvaa osaa, niin yritetään nyt käydä ainakin jotakin niistä läpi, niin jos aloitetaan vaikka tästä Venäjästä, niin mitä ajatuksia se herättää, että Fortum pysyy edelleen Venäjällä? Osa ehkä odotti, että siellä oltaisiin irtauduttu jollain aikavälillä. Niin, markkinoilla on ollut paljon spekulaatiota siitä, koska siis tuollahan on sellainen erittäin voimakas käppi siitä, että jos sut koetaan semmoisena puhtaana energiayhtiönä, jolla ei ole muuta kuin uusiutuvaa ja päästöttömiä vaihtoehtoja, eikä esimerkiksi tällaisia Venäjän riskejä, jossa nyt sitten Fortum sekä Uniper on molemmat kuitenkin merkittävästi mukana, niin on spekuloitu, että arvostustaso voisi nousta niin kuin suoraan, vaikka se tulos laskisi. Mutta tämä on kuitenkin vähän niin kuin, no mun mielestä aina pitää ajatella vähän pidemmällä aikavälillä kuin sitä, että miten se nyt saataisiin huomenna maksimoitua se arvo. Ja Venäjä on nyt vaan siinä asennossa ollut toki pitkään jo, että se ei kiinnosta sijoittajia. Siis kansainvälisiä sijoittajia. Mä uskon, että niistä ei saisi tällä hetkellä optimaalista hintaa niistä asseteista, jotka on kuitenkin niin kuin pääosin hyviä. Siis maakaasupohjaisia valtaosa ja Venäjällähän sitä maakaasua tosiaan on. Ja no, Fortum kertoi käytännössä, että pyrkivät hiljalleen pois tai pyrkivät koko ajan muuttamaan fossiilisista polttoaineista uusiutuviin sielläkin. Ja se energiamarkkinahan sinänsä on toiminut hyvin, vaikka niin kuin Venäjän rupla ja Venäjän talous noin yleisesti niin ei ole kyllä olleet missään iskussa tässä viime aikoina. Niin se on sinänsä mun mielestä ihan ymmärrettävää, että ollaan siellä niin kuin katsotaan sitä pitkää peliä ja no, nyt on vaikea sanoa, että milloin nyt sitten Venäjästä tulisi jälleen kuuma sijoituskohde, mutta niin se vaan kummasti pyörii nämä syklit, että ei siitä niin kovin pitkä aika ole, kun Venäjä kiinnosti sijoittajia todella paljon. Mitä jos ajatellaan sitten tätä Consumer Solution, sitä liiketoimintaa, niin Fortum nyt aikoo, jos vedetään nyt mutkat suoriksi, niin irrottautua siitä, eli myydä sen, niin sanoit, että se on helposti irrotettavissa, mutta löytyykö syytä, että minkä takia se halutaan irrottaa? Kyllä mä luulen, että se johtuu siitä, että se ei kuulu siihen niin kuin ytimeen omalla tavallaan. Ja nyt kun sulla on laajempi kokonaisuus hallittavana muutenkin ja lisäksi sulla on paljon velkaa, niin sä pystyt tuolla tavalla kuitenkin muuttamaan sitä dynamiikkaa, laskemaan sitä riskiprofiilia sitä kautta, että sä todennäköisesti käytät sitä myös niin kuin velkojen lyhentämiseen. Ja mietit sitä kokonaisuutta, niin se ei muuta sitä niin kuin isoa kuvaa mielestäni, että onko se siellä mukana vai ei. Totta kai se kehittynyt erittäin hyvin viime vuosina se liiketoiminta myös, ja mä luulen, että siitä tällä hetkellä saa hyvän hinnan. Et varmasti nämä on sille merkityksellisiä asioita myös.
mut se ei ole tosiaan sellainen kokonaisuus, että et me välttämättä kauheasti ajateltaisiin tätä nyt muuttaa Fortumia, jos se siitä myydään pois. Miten sitten nyt, kun tosiaan saatiin ensimmäinen yhteinen strategia, Fortum ja Uniper, tämä yhteinen taival nyt ei ole alun perinkään ollut mikään helpoimpia, niin millaisessa vaiheessa sä näet nyt Fortumin ja Uniperin yhteisen tien olevan? No kyllähän se niin kuin selvästi nyt parempaan suuntaan. Alku oli todella vaikea ja siinä oli kaikenlaista vääntöä tietysti ja osittain varmaan nyt niitä niin kuin ollaan varovaisia senkin takia, ettei nyt haluta suututtaa siellä niin kuin henkilöstöä tai niitä vähemmistöomistajia. Mun mielestä se on niin kuin täysin oikea linjaus tässä vaiheessa, että katsotaan nyt se alun perin 2 vuotta ainakin niin kuin ilman, että lähdetään puskemaan mitään suurempia muutoksia, koska Uniperilla on kuitenkin niin kuin tosi mielenkiintoisia assetteja ja mahdollisuuksia, ja nyt näyttäisi siltä, että yhteistyö on lähtenyt aidosti kuitenkin rullaamaan. Niin se, että nyt yritettäisiin puskea liian nopeasti suuria muutoksia, niin voisi sitten oikeastaan kääntyä itseään vastaan. Ja kun yleisesti ajattelee, niin energiasektori ei ole varsinaisesti sellainen kauhean dynaaminen, jossa tapahtuu niin kuin vuodessa suuria asioita, niin sen takia ehkä yleisestikin kannattaa tätä Fortumia ajatella todella pitkän aikavälin keissinä. Et toki nyt näyttäisi, että se murros oikeasti kiihtyy energiasektorilla, mutta joka tapauksessa niin ei tässä niin kuin maailma mullistu seuraavan vuoden aikana, ja voidaan sitten ajatella sitä Uniperia niin kuin paljon pidemmällä perspektiivillä, kun se hiljalleen mahdollisesti sieltä sitten muuttuu se dynamiikka. Sitten, että maailma ei muutu hetkessä, mutta paljon puhutaan nyt tästä vedystä ja vedyn luomista mahdollisuuksista, niin miten? Osakekurssit voi muuttua hetkessä. Osakekurssit voi, mutta maailma ei muutu hetkessä. Niin miten sä ajattelet Fortumin strategiaa tuohon vetyyn nyt? Yhtiöhän sanoi jotenkin niin, että se ei niinkään ala siihen hirveästi satsaamaan vasta, kun sitten, että nähdään, että sitä voidaan tehdä kannattavasti tai että saadaan sitten tukia, niin se muuttuu kannattavaksi liiketoiminnaksi. Niin ei se varmaan niistä tuista maininnut, mutta mun mielestä se, että siitä tulee niin kuin kaupallisesti kannattavaa, vaatii käytännössä sitä, että nämä massiiviset ohjelmat, mitä siihen on Euroopan tasolla suunniteltu, niin lähtee liikkeelle ja rahahanat niin sanotusti aukeaa, että ei vety. Ehkä voi olla jotain yksittäisiä pieniä projekteja, missä sä pystyt tekemään sitä niin kuin jo kaupallisesti kannattavasti, mutta siis laajassa mittakaavassa niin vetytalous ei voi lähteä liikkeelle ilman, että se saa erittäin suuria tukia. Ja mä luulen, että tämä oli, niin kuin, mitä Fortum todennäköisesti yritti siinä kommunikoida, on se, että he ei lähde investoimaan silleen etupeltoon tietämättä, että tuleeko sieltä tukia tai tuleeko siitä koskaan kaupallisesti kannattavaa. Uniperhan kertoi, että se tai avasi vähän niitä vetyprojekteja, mitä on ollut. Ja siellä on kokemusta. Siellä on siis tämä kaasun ympärillä oleva liiketoiminta ja kaasuassetteja vaikka kuinka paljon. Ja niitä pystyy kuitenkin ainakin suhteellisen maltillisella investoinnilla pääsääntöisesti hyödyntämään sitten myös vedyssä, ainakin osittain. Ja tämähän on niin kuin aika hurja infra omalla tavallaan, mikä siinä on mahdollista olla. Mahdollistaa sitten merkittävän aseman myös vedyssä. Mutta vedyn suhteen, niin ensi vuonna ollaan huomattavasti fiksumpia sitten, kun nähdään oikeasti, minkälaisia tukipaketteja sieltä tulee. Miten sitten, lähteekö siellä niin kuin isoja investointeja, kun nythän se tuntuu, että se on se kasvunäkymä on niin valtava, että se, mä ymmärrän, että se aiheuttaa niin kuin sijoittajissa ihan hurjaa mielenkiintoa, mutta se ehkä nyt keskittyy vähän niin kuin sille hassuihin paikkoihin, että kyllä mä luulen kuitenkin, että jos me ajatellaan tuota vetytaloutta sitten isossa mittakaavassa, niin kyllä sinne isot pelurit tulee todennäköisesti sitä tekemään. Ja nyt se on ehkä vähän pienemmissä yhtiöissä sellaista hypen tapaista innostusta. Ja mä luulen kyllä, että Uniperilla ja sitä kautta Fortumilla niin on ihan hyvä mahdollisuus olla siinä trendissä mukana. Mutta tässä kannattaa myös miettiä sitä vähän, että kun se dynamiikka energia-alalla yleensä on aika brutaali. Et jos sulla ei ole jotain erottuvaa tekijää siinä energiamuodossa tai teknologiassa, millä sä saat siitä hyödynnettyä huomattavan paljon enemmän, niin kun katsotte vaikka niitä Fortumin taloudellisia tavoitteita niille investoinneille, niin eihän siellä niinku kultaa odoteta selvästikään. Et mä luulen, että
jos tämä vetytalous menee ison mittakaavaan, niin kuin se täytyy mennä, että tavoitteisiin päästään, niin loppujen lopuksi se pääoman tuotto, mitä sitä saadaan, niin ei ole silleen mikään tajunnan räjäyttävä. Ja mun mielestä mielenkiintoinen elementti tässä on kokonaisuudessaan se, että kuitenkin vedyn tuotantoon elektrolyysillä vaaditaan erittäin paljon sähköä. Ja jos se omalla tavallaan sääntelykehikko menee oikein ja nykyisiä sähkön tuotantomuotoja siellä hyödynnetään, eli sun ei tarvitse joka kerta rakentaa siihen tuulivoimalaa tai muuta vastaavaa sitten sen elektrolyysin viereen, niin kyllähän se tulee nostamaan hyvin todennäköisesti sähkön kysyntää isosti. Todennäköisesti sitten myös, kun samalla päästökauppa ja muu kiristyy, niin sähköhinta nousee ja päästöttömien tuotantovaihtoehtojen, siis CO2-päästöttömien tuotantovaihtoehtojen arvun pitäisi kyllä nousta. Eli mun mielestä tämä on hyvin pitkän aikavälin niin kuin ajatus tämä vety, mutta mun mielestä siinä on mielenkiintoinen optio Fortumille, jolla kuitenkin on päästötöntä tuotantoa erittäin paljon ja lisäksi sitä kaasuinfraa sitten Uniperin kautta, jolla kyllä luulisi olevan arvoa tuossa kokonaisuudessa. Niin, että voi tiivistää, että jos se vetytalous lähtee liikkeelle, niin Fortum on siinä nykytietojen valossa hyvissä asemissa. Niin, no se, sanotaan, että sillä on ainakin niin kuin, mun mielestä Fortumilla on selvästi positiivinen optio ja niin kuin, sitä ei hinnoitella sillä tavalla, että tästä tulisi niin kuin, seuraava ydinräjähdys, että vetytaloissa tulee niin kuin oikeasti räjäyttämään koko osakekurssin, vaan päinvastoin se osake on niin kuin perusteelta halpa ja tämä koko optio, mistä me nyt puhuttiin jonkin aikaa hyvinkin silleen pintapuolisesti ja ehkä kaikkia mutkia oikoen, niin se on kyllä käytännössä ilmainen Fortumin osakkeenomistajilla. Ja se on mun mielestä se mielenkiintoinen juttu, että jos ajattelee sitä pitkän aikavälin keissiä, niin kuitenkin mä en näe oikein sitä skenaariota, missä Fortum olisi silleen, että se häviäisi tässä murroksessa merkittävästi, kun se kuitenkin on siinä vähän niin kuin tarkkailuasemissa Uniperin kautta. Sähköhintavaikutus tulee väkisin, ellei sitten se skenaario tapahdu siinä sääntelyssä, että oikeasti tulee uusiutuvia valtavasti markkinalle lisää, mikä sekin vähän niin kuin kummallinen tilanne ja vaatisi sitten taas säätövoimaa, eli vesivoimaa ja kaasua, niin mun mielestä palikat on aika hyvässä mallissa. Viimeisenä sitten mennään osakkeeseen ja sijoituskeissiin, niin palikat hyvässä asetelmassa, niin Fortum on ilmeisesti meidän mielestä edelleen ostamisen arvoinen osake. Näin se on. Osta suosituksella edelleen liikkeelle ja jo pikkusenhan se osakekurssi on noussut, mutta edelleen se iso kuva on mun mielestä se, että osake on hyvin maltillisesti hinnoiteltu. Nyt yksi sellainen asia, mikä tuossa linjattiin, niin indikoitiin vähän pitkällä aikavälillä kasvava osinko. Kyllä nollakorkoajassa jo senkin, että sä indikoit, että noin 6% osinkotuotto olisi mahdollisesti kasvava lähivuosina ja varmaan sitä tarkoitettiin nimenomaan sitä, että näillä investoinneilla, mitä nyt tehdään, niin kuitenkin saadaan tuloskuntoa kasvatettua myös jatkossa. Riskejä on, niitäkin tässä sivuttu, velkaa on ihan riittävästi ja Venäjä on vähän kysymysmerkki ja sitä vähän niin kuin ehkä sen takia vältetään tällä hetkellä. Lisäksi tietenkin niin Pohjoismaiden sähköhinta on heilunut aika voimakkaasti ja toi vesivoimatuotanto, kun Norjassa sitä ilmeisesti nyt saadaan käytännössä ilmatteeksi sähköä, niin se ei ole välttämättä semmoinen asia, mitä niin kuin esimerkiksi ulkomaalaiset, jotka katsoo tätä keissiä, niin kauheasti arvostaa. Mutta PE on suunnilleen 15 ensi vuodelle ensimmäinen sellainen ehjä tulos, jossa Uniper on mukana, mutta ei kertaluontoisia eriä toistaiseksi. Ja kuitenkin niin ollaan lähellä myös price to bookia, mikä mun mielestä edelleen näillä yhtiöillä, joissa kuitenkin on erittäin pääomaintensiivinen toimiala ja se pääoman tuotto on suhteellisen rajallinen, niin ja väkisin sidottu niihin investointeihin, niin on houkutteleva taso ja se ei anna semmoista preemiota, mikä mun mielestä esimerkiksi pohjoismaiselle vesivoimalle ja joillekin muille asseteille pitäisi antaa. Niin, että se ottaa pitää vaan jaksaa olla nyt kärsivällinen ja istua matkassa mukana. Niin, jos siis Fortumista ei tule sitä kurssirakettia tosiaan. Et vaikea nähdä, että se nyt siitä niinku yhtäkkiä hyppäisi jollekin uudelle tasolle. Mitä vähän nyt toivottiin, että jos tässä tulisi semmoinen
tosi nopea transformaatio, että me ollaan päästötön yhtiö ja tota, kaikki sellainen, mikä voi painaa millään tavalla arvostustasolla, niin jätetään pois ja sanotaan, että meillä on muuten vaan täällä vesivoimaa. Ja, niin. niin joo, sun arvostuskertoimet on tosiaan hurilaiset, mutta mä itse tosiaan näen, että tämä on pitkän aikavälin kehitys ja ne, joilla ei kärsivällisyyttä ole katsoa tätä vuosia, niin sitten kannattaa ehkä katsoa vaikka niitä pienempiä vetyyhtiöitä, missä liikkeet on rajumpia, mutta lopputulos ei välttämättä niin hyvä.